sen verran niin ujo, että se ei... Se antaa nyt olla ihan hallussa. Kato, kun nämä on tällaisia, että nääkin nyt niin kuin nämä noutajat keskenään tässä näin, että ne on... No, niin kuin omat leikkinsä. Joo. Mikä se sinä olet, pitkä kuono, niin? Mitäs tässä on? Tässä on jossakin kuono. Joo. Se on niinku kollien näköinen nokastansa, mutta eri värinen. Joku sanoo, että se on ihan niinku ne old school kollien. Okei, joo. Lachlan! Lachlan! Come on! Toisella on korkat kokonaan väärinpäin. Sä oot niin fiksun näköinen. Lachlan! Mitä voi? Olen hyvä, koska menee paljon pisteet noita koirapuistossa. Kaikki puolaa sen päästä.